Ollaan juuri työstämässä asiakaslähtöistä strategiaa asiakkaani kanssa. Nyt on vuorossa yhtiön yksiköt, päätaso on jo valmis. Yksiköt pohtii asiakaslähtöisesti omaa toimintaa, myös tukifunktiot. Mihin suureen ykköskysymykseen yksikkömme asiakkaat haluaa meiltä vastauksen? Mitkä ovat sen alla olevat top kolme avainkysymystä? Mitä tästä työstä on opittu? Kun otetaan koko porukka pohtimaan strategisia kysymyksiä asiakkaiden silmin, tapahtuu yllättävän voimakas oppiminen. Ahaa, näinhän ne asiakkaat ajattelee ja noin meidän on tehtävä. Porukka näkee kokonaisuuden samalla tavalla kuten vain johtajat ennen vanhaa. Ihmiset nousee helikopteritasolle ja syntyy jaettu asiakaslähtöinen näkemys. Miksi teemme tämän? No tietenkin, jotta voimme luoda paremmat tavoitteet seuraavalle jaksolle. Samalla nousee porukan motivaatio ja työn mielekkyys. Mahtava harjoitus, jonka voi tehdä tehokkaasti nykyteknologialla.